Älyttää yhtenä, se on stabilized. Se on liian lähellä. Joo, se varmaan kosketti. Nyt voi kaikki koskettaa kaikki. Kosketusvapaa-alue. Paitsi silloin, eikö silloin just? Ei saa koskettaa. Joo. Aha, vittu, mä tajunnut silloin perrit. Mulla menee vähän heikosti. Mä rupeen polttaa ihan vitusta riveä nyt. Paitsikaa vittu Tetrikset. Laita ruusu! Oi vittu! No mä tiputan. Neljätoista riviä. Ruusu. Vielä yksi rivi nopee. Oh, me saatiin sen. Jaittaa. Me saatiin se. Noin tää käänser vasta, voi vittu. Aha, heti sitten. Heti se alkoi perseilleen. Tää. Perse pukama. No ok. Ei! Vittu tää on kestänyt pitkään. Ihan pilluja vittu. Tää on kuin joulutervehdys. Pilluja vittuun. Kukkusin pillo. Tuo oli sun eka pala. Taikapaloja vielä tullu. Mä saan seuraavaks taikapalmoin purot tässä. Vielä pitäis saada kaksi rivi. Vielä yksi rivi! Laittakaa, laittakaa! Noin, me saatiin se. Tää on vitun mahdoton.
Mä alkaa mennä vitun mahdottomaan. Ei kuollu, come on. Tätä vastaan vielä kerran. Joo, saa varmaan riveä kohta pois. Kunhan se ei twistaa nyt, niin kaikki on hyvin. Mä rupeen saamaan Tetrixiä vitusti. Okei, okay, ehkä mä otan vähän Tetrixiä pois. Se kuitenkin twistaa ihan just. Ok, ei se tehty. Ei vittu, mä kämmäsin ton pala. Ok, vitusti damage control nyt. Hey, come on! No hyvää, koska mulla ei päähän vittuu tää on rakennettu. Oh-oh. Jep, musta tuntuu, et se ei mene sinne. Laita vaan jonnekin. Punainen. Kakuilla. Joo, tossa on vielä. En me saada enää, kun tuolla on toi. Jep. Me tapettiin toi nyt. No ainakin me saadaan, no, mä en usko, että me ees tarvittiin tosta 16 tai 12, se olisi varmaan kuollut 8. Nyt mulla ainakin valmiiksi tää on Tetrixi odottamassa. Vaan se nyt twistaa. Tää on Tetrixi, nyt se voi twistaa niin paljon kuin se haluu. Aiku tää on Libra, tää ei ookaan toi Skorpio vielä. Ai vittu, no hold. Ei vittu, come on! Pilun tilanne kusta täynnä. Pilun tilanne kusta täynnä. Ei! Kusta ihan vitusti! Vitun tulva kusta. Hyvä. Oho, käänsi sen vikasekunnin.
Nopee, laittakaa johonkin, niin mä saan tän rivin. No, me kuoltiin. Keikon sä tapoit mut taas pitkään. Vitu pysty. Mä laittaa sen pitkään mihinkään. Joo, sekä noin pitkät on vitu pahoja tässä tapas. Ja laittaa holdia tänne. Tää on just pitkä holdis. Joo. Ehkä käyn sillä aika vielä. Ahaa, mä laitoin sen vaikka sinne reikään. Mun ei pitänyt laittaa sitä sinne reikään. Välillä voi käydä sille. Joo, mä haluan, että se käy just nyt. Ei, jes! Haluat, että se twistas? Okei, se ei twistari vielä kertaakaan. Se tarkoittaa sitä, että se twistaa ihan just. Laitoin väärä kolon. Pettämätön logiikka. Mun mielestä nää kaikki twistaa. Mä rikoon nyt mun kaikki tetrikset. Oi. Kiliin perse. Saatana. Voi vittu, tuonne tuli ihan vitu korkea taas toi. Sinne ei laita mitään muuta kuin pitkiä sitten. Mä korjaan sen. Joo, mä korjasin sen. No laita! Ai, tää on vitu vaarallinen. Tasan 16. Oi vittu, no nyt te Skorpio pillussa. Tää vitu final boss. Jep, mitä me ei voi tätä ikinä. Mutta ehkä me voi tän... Pillu kusahti ihan vitusti tossa äskeisessä. Se oli vitu kärsivä huuto. Yksi maailman historian pahimmista tragedioista. Oli pitkä kolo odottamassa valmiina ja sitten se vaan droppasi se ihan vittu siihen kolon viereen. Jep. Noin pitkä tähyttää eniten vittu. Harmi, jos ne laittaa väärin. Vittu perse! Silleen, että se vaan blokkaa se vittu pitkän kolon sieltä. Ai vittu mulle. Tää on vittu noita tragedia. Hei!
Äst se vastaa. Okei, okay, se fäi enää. Oho! Nyt kun me saadaan tää. Tää on meidän viimeinen hyökkäys. Kaikki on elossa. Jep, se on se ihme tässä. Mutta aika vitu huonoja palloja tulee. Ai nyt tulee se kuilu. Mä voin korjaa näitä jotenkin sun kuiluita. Tästäkö se alkaa nyt? Ihan pitkään tonne, mistä saadaan toimimaan. Joo, jos se on resurs laittaa, no, laittakaa. Me saatiin 16, mä kuolen nyt. Aika hyvä. Ooo, vittu, se tulee punissa. Pitkään. Se punissa ihan vitusti meitä nytte. Jep. Mulla on onneksi niin vitu vähän rivejä. Se vetää vitu mun Tetristä. Voi vittu. Twisti. Liiku vittu hyvä. Ei vittu, mä kuolen. Pelottaa, että se hyökkää kohta vittu Twistillä. Vai? Mä en ollut yhtään. Pillut, vittu. Mä en ollut yhtään vaan. Tää ei suosta liikku enää. No mitä vittu toi ei heistä mennä tonne. Ahto, että nää tulee nyt ihan vitu speedrunin. Jep. Paitsi nyt ei enää tuu. No mitä? Tämmöset maailman syvimmät kullit tänne. Sinä sen sanoit. Kunhan se nyt twistaa, niin kaikki on hyvin. Onks mä ainakin selviin tästä nyt? Tää on ihan viitun nopeet. Vähän joo. Mä vittu vois saada näitä tonne vitu sivuun. Jep. Se on se paskin juttu tästä. Saadaan paskaa. Tää on eka kerran, kun me ollaan tokas hyökkäyksessä. Me ollaan kahdesta. Vitu huonoja paloja koko ajan. Koska vittu tulla pitkään. Mulla on pitkä, mä en täyttää tänne. Tulee maagipalo. Oi vittu. Saanko sinne vielä laitettua? Mä en laittaa se tolleen paskaisesti. No, koska mä kuolen 12. Tulis vielä jotain riveä? Yksi rivi. Vittu nolloo. Mä vielä paskoin heti itteeni. No hold, pillu perseeseen, vittu.
Ok. Mä Drew, sä oot nyt iloiseks vaan. Joo. Joo, hyvä. Oho, sää vetää ihan vitun nopeasti. Ei, tää on vielä nopea, tää on vielä ihan ok. No vittu, tää twisti ei oo ok. Kullan munat. Vaan se ei twistaa. Ja nopee. Ime kukkikikaa. Ai mä saatan kuolla tää. Mulla tulee niin paskoja paloja tän hetken. Aha, tää vittu se alkaa kompottaa ihan vittuna. Mä kuolin. Tää oli meidän ennätys. Vittu mä tapaan itteni! Aaaa! Sä just tuli teloo! No joo. Mä en pysty häämpään, se menee ihan vittu neljä kovaa. Mitä vittu? Kukukuu! Ainakin se tulee vielä pitkään noit L-paloja, I-paloja. Aha, jäkkä oli bum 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 bum. Bum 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 bum. Jos poisti noit se on mir... Tämä on ollut vitu speedy boy. Mä oon vitu natse. Mä en. Mä oon vitu paska. Lait Aal. Aal hyvä. Ja ne voitetaan, tai sitten hävitään.